aloitetaan viikon puheenaiheilla. Eli kotijoukkue IFK ja runkosarjan 7 Porin Ässät. Vierailin Ässien kupongit olivat avauserään ensi minuutilla aivan sekaisin ja siitä porilaiset maksoivat kalliisti. Miika Elomo aloittaa juhlansa kertämällä Pasi Kuivalaisen ja upottamalla tilanteeksi 1-0. Ajassa 1.54 Tammisella on ensimmäisen kerran hommia. Tamminen ottaa ensimmäisen aikalisän. Tämä ei kuitenkaan tuota tulosta, vaan vain minuutti myöhemmin Olli Jokinen löytää saman maalia kiertävän radan. Pasi Kuivalainen antautuu toistamiseen, IFK johti 2-0. Tämä riitti Tammiselle, Kuivalainen vaihtoon ja tilalle nuori maalivahti Mika Lehto. Ässät saikin hiukan pelistä kiinni, erän loppuun Andrei Potajczuk kavensi tilanteeksi 2-1. Toisen erään Tamminen laittoi jälleen maalin sulle Kuivalaisen, tämä ei kuitenkaan Ässiä tänään pelastanut, vaan Vesa Salon virheestä lähtee IFK hyökkäykseen. Maali merkataan lopulta Miika Elomolle, IFK johti 3-1. Sitten tuli paljon porua aiheuttanut tilanne. S-puolustaja Vesa Salo törmäilee, tyrmää Pasi Kuivalaisen maalin takana, kiekko Miika Elomolle, mutta kuten kuvaruutu osoittaa, kiekko ei koskaan käynyt maalissa ja näin numerot säilyivät 3-1. Tämän jälkeen tulee kuitenkin IFK. Jan Shaluun vetää sinivan alta helpohkosti Kuivalaisen alta tilanteeksi 4-1 ja Miika Elomo. Illan kypärätemppu on valmis, tilanne oli 5-1. Rauli Raitanen kavensi toisen lopussa 5-2 ja kolmannessa erässä Ässät vihdoin pääsi peliin mukaan. Timo Salonen ohjasi ilmasta 5-3 ja Marko Poussen nostaa rystyltä loppunumeroiksi. IFK 5, Ässät 4, Ässät syttyi liian myöhään. 5-1 johdosta huolimatta meinasi käydä kylmät. No joo, et se ote vähän herpantui siinä ja muutama ehkä hyvällä tuurillakin meni sisään. Et joskus on tämmöistä play of hockey. Onko Elomon veljeksillä joku erityinen valmistautumisrituaali playoffeihin, kun velipoika Teemukin teki maalin nimittäin Turussa? No ei ole mitään erikoista. Osu kohdalle nyt vaan. Helsingin hallissa suurimmat juhlat laittoi siis pystyyn Miika Elomo, joka vastasi 3 maalista IFK:n voittoottelussa. Helsingistä heitetään Tampereen.